Tämä oli ihana idea mennä teidän saareen. Ihan olla vaan tyttöjen kesken. Mä en olisi todellakaan kestänyt mitään synttäripaskaa just nyt. Onnea! Onnea! Paljon onnea vaan! Onnea! Kuningatar on saapunut. Toinen niistä. Onks toisas vedu sit viikinkisarjasta? Behari Mikael. Hei. Hei. Moi. I'm Juhana. Nice to meet you. This is Ulla, my girlfriend. This angel saved me from the ghetto when I was 15. Och det var den där Juhana och Mitzi började their decade long relationship. This sounds juicy. Skål! Sä et voi vaan nyt vittu lähteä tolle memorileinille. Se on ohi. Ollaan nyt samoja, kun me oltiin silloin. Eikä olla, ollaanko? Sä tiedät, mitä mä tarkoitan. Meidän pitäisi olla tekemässä vallankumousta. Viva la revolution! Mitä semmonen tehdään? Minä tiedän, mutta ei ainakaan käy. Ei lähdetä tähän enää. Mihin? Älä viitti. Me ollaan pelattu tätä gamea 20 vuotta. Yhtäkkiä te alatte käyttäytyä, kun mä olisin taas 15. Se johtuu varmaan tässä paikasta. Mä oon niin pahoillani. Teit sä sen tahallas? This group has the tendency to bring out the worst in people. Musta kelaa, me ollaan vieläkin tässä.